Tervehdys. Mä ajattelin tällä videolla kertoa tuosta uskollisuusohjelmasta, että miten se ihan käytännössä toimii. Mä oon nyt tietokoneella, mutta puhelimella sä pystyt tekemään sen myös. Silloin tulee tänne vasempaan yläkulmaan sellaiset 3 viivaa, mistä sä pystyt avaamaan ton valintapalkin, mistä löytyy virtuaalitoimisto, sieltä uskollisuusohjelma ja ER-kuukausitilaus. Tietokoneelle ei näköjään ole päivittynyt, eli tässä kohtaa pitäisi lukea uskollisuusohjelma. Se on aikaisemmalta nimeltä toi Essential Rewards, mistä tulee nämä ER-kuukausitilaus, siis nämä ER-kirjaimet tähän kuukausitilaukseen eteen. Mutta klikataan siitä ja odotellaan. Young Livingin sivut toimii hitaasti. Tietokoneellakin jossain sivulla tulee valmiiksi heti tämä valintapalkki tänne sivuun, niin sieltä sitten vaan pongaat ton uskollisuusohjelma ja ER-kuukausitilaus ja siitä klikkaat, niin pääset tähän sivulle. Täällä on erilaisia juttuja, mistä pystyy muokkailemaan sitä tilausta. Muuta toimitusta, no sitä ei nyt kannata muuttaa, koska se kannattaa valita aina toi standardi, eli halvempi. Tulee 2 päivässä silläkin yleensä aina. Maksuasetuksista pystyt muokkaamaan sitä, että miltä kortilta, miten maksu menee, eli se menee automaattisesti, kun käsittelypäivämäärä tulee. Mun käsittelypäivä on 22. päivä, ja tästä pystyy halutessaan muuttamaan sitten käsittelypäivää. Mä käytän paljon tätä, käsittele tänään ruutua, eli käsittele tänään nappulaa tuossa, mikä on sellainen, että kun mulla on täällä loppukuusta aina tämä käsittelypäivä, ja mä haluan enimmäkseen tilauksen tehdä heti alkukuusta, niin silloin mä käyn klikkaamassa käsittele tänään. Ja tämä on semmoinen varmistusnappi, että kun sä oot valinnut sinne tilaukseen ne tuotteet, mitkä sä haluat tässä kuussa tilata, niin mä suosittelen painamaan tämän käsittele tänään, jotta se tilaus käsitellään heti, koska joskus voi käydä niin, että joku tuote, minkä sä oot valinnut sinne ostoskoriin, loppuu varastosta ja se harmittaa sitten, kun se kuukausitilaus käsitellään sieltä niin, että se joku tuote on sieltä loppunut. Niin sen takia mä varmistan aina tällä käsittele tänään nappulaa sen, että mä varmasti saan just ne tuotteet, mitkä mä sinne tilaukseen on klikkaillut. Täältä pystyy sitten vielä tarkistamaan oman tilaushistorian. Sitten mennään tuohon ensimmäiseen, eli miten sä pystyt muokkaamaan sun tilausta. Täällä on tarkastele tilausta-nappi ja muuta tilausta-nappi. Näytän ensin tämän muuta tilausta jutun, koska tämä on samanlainen näkymä, mitä on sit, kun sä liityt uskollisuusohjelmaan, niin sulle tulee tämä sama näkymä, mistä sä pystyt klikkailemaan sinne ostoskoriin tuotteita, eli sä pystyt täältä etsiskelemään hakusanoilla tai sitten kirjoittamaan tähän suoraan tuotteen nimen tai tuotekoodin. Ja sitten etsiä sieltä vaihtoehdoista, mitä sä haluat tilata. Ja sitten kun sä rullaat tänne sivun alareunaan, niin tänne tulee aina näkyviin. Eli tässä on mun viimeisin kuukausitilaus, mitä mä oon sieltä tilannut. Itse asiassa tästäkin on joku tippunut pois, koska se on ollut 120 pistettä. Silloin mä oon varmaan muokkaillut tätä tässä välissä. Eli tätä pystyy muokkaamaan täältä niin monta kertaa, kun vaan suinkin ehtii ja haluaa ja jaksaa, kunnes se käsittelypäivä sieltä tulee, tai käy itse klikkaamassa sen käsittele tänään. Mutta tämä on sellainen, mikä on aina nämä samat pysyy täällä, jos et sä niitä itse sieltä käy muokkaamassa. Kun sä valitset tänne muita tuotteita, mitä sä nyt haluat seuraavaksi tilata, niin sä voit täältä klikkailla sitten roskakoriin ne tuotteet, mitkä on aikaisemmin jo tullut sulle, mitä sä et nyt halua siinä seuraavassa tilauksessa tilata. Eli tämä sama tilaus tulee seuraavassa kuussa sitten uudestaan, jos et sä ole sitä sieltä käynyt välissä muokkaamassa. Mä suosittelen, että muokkaat heti, kun se edellinen tilaus on tullut, niin käyt vaihtamassa sinne tuotteet, ettei sieltä tule sit sitä samaa tilausta uudestaan. Mutta sitten mä näytän ton toisen vaihtoehdon, mitä mä käytän itse paljon. Eli tarkastele tilausta. Niin siitä näkee sen saman, että mitä siellä tilauksessa on ollut, mutta tässä ei ole niitä valintaruudukoja sitten tuossa aikaisemmin. Sen sijaan täällä on pikalisäys. Eli tähän sä voit kirjoittaa vaikka sitruunan, jos sä haluat sitä tilata, ja sieltä klikkaat sen, mitä sieltä sitten haluat, ja lisät tilaukseen.
ja sitten se tulee näkyville tänne. Mulla on täällä 2 sitruunaa. Ja sitten kun saat muokkailusta tämän, heittelet täältä roskakoriin ne, mitä sä et halua, ja lisäily ne, mitä sä haluat, niin tallenna kuukausitilaus. Sitten se on siellä tallennettuna. Täältä pystyy vielä varmistamaan kaikki summat ja pistemäärät ja kaikki, milloin se tilaus käsitellään. Takaisin yhteenvetoon ja sitten tuolta käsittele tänään, kun sä haluat, että se käsitellään. Toivottavasti tästä oli sulle apua. Ja muista, että multa saa aina hyvin, hyvin matalalla kynnyksellä kysyä, jos joku asia mietityttää. Mä kyllä autan mielellään aina.